Oppitunti 1. Tämä on appelsiini. Tämä on kirja. Tämä on kala. Tämä on koira. Tämä on appelsiini. Tämä on kissa. Tämä on hirvi. Tämä on kynä. Tämä on luu. Tämä on vihko. Tämä on poika. Tämä on pullo. Tämä on kitara. Tämä on silmä. Tämä on sammakko. Tämä on vasara. Tämä on mikrofoni. Tämä on lamppu. Tämä on orava. Tämä on joutsen. Tämä on lentokone. Tämä on suu. Tämä on ambulanssi. Tämä on maila. Tämä on polkupyörä. Tämä on kansio. Tämä on lintu. Tämä on kynttilä. Tämä on tyttö. Tämä on kampa. Tämä on laiva. Tämä on avain. Tämä on auto. Tämä on nainen. Tämä on herätyskello. Tämä on mies. Tämä on rannekello. Nämä ovat silmälasit. Nämä ovat sakset. Nämä ovat housut.